150. Vasen nopea pitkä, kirraa suppaa 2. Ja vasen nopea pitkä, älä. Toista vasen nopea pitkä, älä. 4. Oikea eri yli. 120. Hae vasen täys. Nyppy oikee täys 3. Ja oikee eri miinus yli, älä tiukka. Toisen oikee eri yli miinus, älä tiukka. Vasen, nyppy vasen laita 4. Oikee eri kirraa yli 3. Oikee täys miinus yli 5. Vasen täys, nyppy keskeltä 120. Oikee täys pitkä ylös. Huomio, jatkuu vasen nopea hämää. Nyppy keskeltä. Vasen täys miinus yli. Ja vasen täys miinus yli, jarru usko 5. Lyhyt oikee eri. Ja vasen eri plus. Nyppy oikee eri päästä. Ja pikku nyppy vasenlaita jatkuu oikee eri plus, vasen eri plus yli 8. Nyppy oikea laita jarru, vasen eri yli heittää. Ja jatkuu vasen eri Miikka. Tiukka. Nyppy oikea eri pirun pitkä, älä. Ja nyppy oikealle, huomio oikealle, oikein nopee. Vasemmalle, lyhyt oikea eri. Toista. Vasemmalle, lyhyt oikea eri 3. Nyppy keskeltä, vasen täys, nyppy keskeltä, jarru 120. Nyppy keskeltä, sido. Vasen täys miinus, oikee täys miinus, älä. Nyppy heti oikee eri miinus. Oi vittu, tuolta se vasta tulee. Nyppy jatkuu vasen nopea, tää oli nyppy oikee eri miinus ja nyppy jatkuu vasen nopea plus. Kyllä. Ja oikee eri plus. Huomio vasen eri miinus kirraa nopeeksi ja tiukka. Ja oikee eri miinus pitkä. Toistan oikee eri miinus pitkä. Jatkuu oikee eri miinus tiukka pitkä. Ja vasen nopea pitkä yli lopussa. Toista vasen nopea pitkä yli lopussa. 5. Hyppy keskeltä 120. Hyppy vasenlaita jatkuu oikee eri tiukka. Vasen nopea plus yli lopussa loiva alku. Toisen vasen nopea plus lopussa loiva alku. Jatkuu vasen nopea plus. Ja nyppy oikealle, jatkuu oikein nopee 100. Oikein nopee 100. Oikein eri yli sisältä. Jatkuu oikein eri plus yli 120. Ja pisempi nyppy keskeltä 150. Oikein eri plus 8 ja nyppy keskeltä sido 120. Vasen täys pirun pitkä 200. Vittu, se olisi voinut mennä vaikka kuinka kova. Ja nyppy keskeltä 150. Ja nyppy jatkuu vasen eri plus pidä. Toisten nyppy jatkuu vasen eri plus pidä. Ja nyppy heti oikee täys. Ja nyppy keskeltä oikee täys jarru. 60 alue. Siitä sitten. Tästä. Eikö sun vielä? Oliko se tuolla? Eikö se tää ollut? En minä tiedä. Hyppy keskeltä 100. Vitustako tällä nopeammin tiedät? Häh? Ne näytti vaan tapeen vasen täys yli 200. Ja vasen eri plus yli 150. Hehehe. Ja oikee eri yli menee 100. Nyppy oikee laita 200. Linjalle. Ja vasen eri. Huomio 100. Vasen nopea tiukka. Toista vasen nopea tiukka. 150. Ja nyppy keskeltä, nyppy vasenlaita 200. Mistä mä voin tietää nopeuden? Ei voinut nähdäkään. Ja nyppy jatkuu oikein eri miinus päästä vähän. Toisten oikein eri miinus päästä vähän. Ja oikein eri miinus yli tiukka. Ja vasemmalle, vasen täys yli. Nyppy oikea laita 8. Ja pikku nyppy heti vasen eri miinus suppaa vähän. Ja nyppy jatkuu. Nyppy vasemmalle ja huomio 3 oikein nopea tiukka. Toistan oikein nopea tiukka.
Vasen täys yli, oikee täys 120. Nyppy vasen nopee pitkä kirraa, toisten nyppy vasen nopee pitkä kirraa. Oikee täys, vasen täys, miinus yli lopussa heittää, sidot tarkasti. Ja oikee eri miinus pitkä päästä. Ja lyhyt oikee eri plus 5. Ja oikee eri plus yli. Huomioon nyppy 4 vasen nopee, toisten nyppy 4 vasen nopee. Vittu nelonenhan täällä on vielä. Ei kyllä ihan vittu. Ja nyppy keskeltä vasen täys. Ja nyppy oikee eri plus pitkä älä. Ja nyppy keskeltä 100. Oikee eri plus yli älä. Ja vasen eri plus yli tarkasti pidä 100. Vasen täys 100. Ja vasen täys yli 100. Ja hae oikee täys miinus yli mene. Vasen täys pitkä. Nyppy keskeltä jatkuu, nyppy keskeltä jarru, oikee eri miinus tiukka. Oho. Ja nyppy keskeltä 5. Nyppy keskeltä 5. Ja vasen eri yli nyppyjen jatkuu. Vasen täys. Oikee täys notkossa, huomioon nyppy vasen laita jarru. Toista nyppy vasen laita jarru 120. Oikee eri piru pitkä 4. Ja vasen eri pitkä tiukka yli lopussa. Toista vasen eri pitkä tiukka yli lopussa. Huomio 2 vasen hidas risteys. Oikee täys yli. Vasen täys pitkä. Oikee täys yli 100. Nyppy keskeltä jatkuu, nyppy oikee laita 5 vasen eri helposti. Nyppy suoraksi. Ja oikee eri miinus kirraa vähän. Tiukka. Toista. Oikee eri miinus kirraa vähän ja tiukka. 100. Vasen eri helposti sisältä. Oikee täys miinus nyppy suoraksi. Ja pitkä nyppy keskeltä 300. Oikee eri, vasen eri plus pitkä pidä. Ja huomio, vasen oikee nopee sikaani 200. Toisten vasen oikee nopee sikaani. Ja oikee täys päästä vähän, oikee täys yli. Ja vasen täys 5. Ja vasen eri, toista 5 vasen eri. Oikee täys miinus yli. Jatkuu oikee täys miinus 120. Nyppy keskeltä jatkuu, nyppy keskeltä 120. Ja vasen eri plus yli 120. Ja oikee eri miinus kirraa, toistan oikee eri miinus kirraa 100. Pikku nyppy jatkuu, lyhyt vasen eri plus 120. Vasen täys yli 8. Ja pikku nyppy vasen oikee sikaani. Vasen eri 100. Oikee täys miinus yli 150. Oikee eri plus pitkä. Nyppy keskeltä jatkuu, vasen täys miinus notkoon. Ja vasen täys ylös 250. Oikee eri plus lyhyt päästä 120. Ja oikee eri yli tarkasti mene. Ja vasen eri plus notkossa. Nyppy keskeltä 4. Oikee eri piru pitkä kirraa eri miinukseen. Toisten eri piru pitkä kirraa eri miinukseen. Lopussa nyppy suoraksi. 5. Vasen nopee plus, toista vasen nopee plus, jatkuu vasen nopee 2-osainen. Oikee täys päästä. Ja nyppy oikee laita heti oikee eri. Vasen täys 120. Nyppy oikee laita, vasen eri plus pirun pitkä sisältä yli. Jatkuu vasen täys 200. Nyppy keskeltä oikee eri plus pitkä. Jatkuu oikee eri yli nyppyjen 5.
Ja nyppy oikein eri helposti hämää. Vasen eri plus yli lopussa menee tarkasti. 120. Oikein eri plus notkossa. Vasen täys yli 120. Vasen täys yli. Nyppy keskeltä 5. Vasen eri plus 5. Jarru. Huomio vasen nopee. Siitä jarru vasen nopee. Oikein täys päästä. 150. Oikein eri helposti älä. Vasen täys. Oikein täys. Vasen täys. Ja nyppy oikein eri älä. Toista nyppy oikein eri älä. 150. Vasen eri helposti. Oikein täys pidä. Vasen eri pitkä yli 2 nypy. Ja oikein täys 100 ylös. Nyppy oikea laita. Jatkuu vasen täys miinus lyhyt 150. Ja oikein eri tiukka. Toistan oikein eri tiukka. Ja vasen eri. Nyppy oikea laita. Vasen eri plus. Ja huomio nyppy oikein nopea plus. Mitä nää taas täällä heiluu. Nyppy oikein nopea plus. Ja oikein täys pitkä. Ja nyppy vasen eri yli tarkasti. Nyppy vasen eri yli tarkasti. 150. Vasemmalle oikein hidas risteys. 5. Ja vasen eri. Oikein täys yli. 150. Ja oikein täys yli 4. Ja vasemmalle vasen eri miinus. Toista vasemmalle vasen eri miinus. 100. Oikein eri plus pitkä kirraa vähän 120. Ja oikein pikku nyppy. Ja nyppy vasen laita 1. Oikein hidas risteys. 300. Ja oikein eri plus yli. Vasen eri helposti sisältä 8. Nyppy jatkuu vasen eri, oikein eri miinus pitkä aukee. Vasen eri miinus toista. Vasen eri miinus. Ja nyppy keskeltä. Vasen täys pitkä 5. Ja oikein eri miinus ylös. Toistan oikein eri miinus ylös. Valkoinen on siellä. Ja menee helposti. 100. Vasen täys yli. Nyppy keskeltä oikein täys yli. Jatkuu oikein täys. Vasen täys 4. Ja vasen eri. Toista vasen eri. Ja vasen eri. Oikein eri miinus älä. 5. Oikein eri miinus älä. 5. Ylös. Ja oikein nopea plus. Ja lyhyt vasen eri. 5. Ja vasen nopea yli. 100. Nyppy keskeltä sidon. 5. Oikein täys miinus 4. Vasen eri yli älä mene. Ja oikein täys. Vasen täys. Oikein eri plus. Nyppy vasen laita heti oikea laita. Ja nyppy oikealle alas. Vasen eri miinus tiukka ahdas. Ja yli. Vasen täys pitkä 7. Ja vasen eri helposti 120. Vittu tämäks kyllä. Vasen täys miinus ylös 120. Vasen täys miinus yli. Oikein eri pitkä 100. Ja oikein täys pitkä ylös. Vasen eri yli pitkä. Toista vasen eri yli pitkä. Ja nyppy heti. Vasen täys miinus. Ja nyppy keskeltä. Nyppy vasen laita. Ja huomio oikealle oikein nopea. Nyppy oikea laita. 100. Vasen täys yli 100. Ja nyppy keskeltä 100. Ja huomio nyppy 2 vasen eri miinus.
200 ja nyppy vasen nopea tiukka alas. Joku välimatka ja Joo, vasen nopea. 150 ja tulee jo. Ihan hämään. Nyt on pyppylöitä sitten perään. Joo, nyppy vasen laita ja nyppy oikea laita yli 7. Vasen nopea plus pitkä. Oikein nopea plus aukee 5 alas. Ja oikein eri, hyppy keskeltä 5. Ja oikein eri, pidä vasen eri miinus alas. Toista vasen eri miinus alas. 150. Oikein vasen nopea tiukka älä. Oikein eri vasen eri miinus jatkuu. Vasen nopea tiukka. Toistan jatkuu vasen nopea tiukka. Ja oikein nopea. 5. Hyppy keskeltä 150 ja oikein nopea. 8. Vasen täys, oikein täys 250. Ja vasen täys 120. Ja vasen eri plus 100. Ja oikein eri pirun pitkä. Toistan oikein eri pirun pitkä. Ja pikku nyppy, jatkuu vasen nopea pitkä tiukka. Toistan jatkuu pikku nyppy, jatkuu vasen nopea pitkä tiukka. Vasemmalle. Ja nyppy oikein nopea 150. Ja hae vasen eri miinus yli. Oikein täys yli lopussa. Kirraa eriks. Ja vasen täys pitkä. Oikein täys yli. Jatkuu oikein täys. Ja vasen täys. Ja oikein täys yli lopussa maaliin.